Hyvää päivää. Pitkästä aikaa kuvataan video tälleen seisalta. Kiitos aivan järjettömästi 3000 tilaajasta tai tarkemmin puhuen 3428. Tiedä paljonko se on silloin kun tää video tulee. I don't know. Mutta niin kuin mä oon luvannut, niin tänään me tehdään Q&A spesiaali, eli missä te lähetätte mulle kysymyksiä ja mä vastaan niihin. Lähdetään käyntiin heti hyvällä kysymyksellä, nimittäin mikä sun oikea nimi on? Mun oikea nimi on Julius. Milloin vedät Granny 3 Extremin läpi? En vedä! Mutta mun hyvä ystävä Jonats vetää sen läpi, ja sen videon pitäisi tulla lähiaikoina. Top 10 lempimaatasi. Tää on hankala. Kyllä mä sanoisin, että loppujen lopuksi ykkösenä olisi kuitenkin Suomi. En mä tiedä 10 maata. Mä en nyt osaa laittaa näitä millään lailla järjestykseen, koska mä en oo ihan hirveän monessa maassa käynytkään. Mut Suomen lisäksi Espanja aika siisti, Australia tietenkin, Uusi-Seelanti, mahtava. Irlanti vaikuttaa siistiltä, en oo ikinä käynyt. Mä kävin Kreikassa, siellä oli aika siistiä. Mä en osaa sanoa loppuja, koska mä en oo hirveän monessa maassa käynytkään tai aatellutkaan käyväni. Joten en osaa vielä sanoa. Katsotaan vuosien päästä myöhemmin, kun mä oon vähän enemmän reissaillut. Mitkä on sun lempipelit? No mun kaikkien aikojen lempparipeli on heittämällä Subnautica. Mä rakastan sitä peliä, se on ihan mahtava. Vaikka mä en ookaan pelannut sitä kertaakaan läpi. Mä vaan joka kerta lopetan sen pelin just ennen kuin mä pääsen sen läpi. En tiedä miksi. Mun pitäisi ehkä pelata se läpi joskus, mutta kyllä mä siis tiedän millainen se loppu on tietenkin. Mä oon katsonut Jacksepticeyen sarjan siitä monta kertaa. No päästäänkin heti seuraavaan kysymykseen, nimittäin ketkä on sun lempi YouTubettajat? No saman tien voidaan leistata mun kaikkien aikojen lemppari, Markiplier, aivan järkyttävä inspiraation kohde. Mut sit on myös Jacksepticeye, 8-Bit Ryan on tosi hyvä, MadPat Game Tieristä, vaikka se puoli lopettikin nyt, ja IGP, Davko, ja The Gaming Beaver on myös tosi hyviä. Suomalaiset tälle nopeasti heitettynä mä sanoisin, että mun lempparit on Lakko, Herba ja Pakpa. Mut myös muun muassa niin kuin Nami, Edspeaks ja ihan Justimus, mitä ikinä se pitäisikään sanoa, nekin on tosi hyviä. Ja tietenkin Roniback ja Toimistopojat. Mikä on sun lempiruoka? Tortilla. All day. Ei kysymystäkään. Ja kiitoksia. Mikä on elämäntilanne tällä hetkellä? Kirjoitukset tältä keväältä vihdoin ohi, niin elämä hymyilee tällä hetkellä, kunnes joutuu menemään takas kouluun. Ei kiitos. Mitkä olivat sun ensimietteet, kun aloitit YouTuben? Mä kokeilin ekan kerran YouTuben aloittamista jo 2016, mutta virallisesti mä sit aloitin sen vasta 2019. Ja mun ajatukset oli enimmäkseen, että hei, kokeillaan, kun mä nyt osaan kuvata mun näyttöä ja leikata pätkiä editointisovelluksessa. Et testataan, tää on ollut pitkään kuitenkin mun unelma. Olin ehkä hieman pettynyt, mä luulin, että sen kanava lähtee saman tien nousuun ja mutta tosi juttu oli, että mulla oli ehkä 40 tilaa ja joku 2 vuoden ajan. Ja en ihmettelekään, ne videot on ihan kauheanlaatuisia enimmäkseen. Onko sulla isompia projekteja YouTuben osalta suunnitelmissa? Mikä lasketaan isommaksi projektiksi? Ei, ehkä. Mutta on mulla erilaista projektia tulossa, tai piti tulla jo tammikuussa. Sanotaan, että vähän myöhässä, mutta ei itse kysymyksen antaja tietää, mistä mä puhun. Koska Hot Wings-video? Mistä sait idean YouTuben aloittamiseen? Lakolta, periaatteessa. Pienempänä mä katoin ihan sairaasti lakovideoita joskus 2014-16, about silloin. Mä muistan, kun mä ajattelin vaan, että vitsi, mä haluan tulla YouTubettajaksi joskus, toi vaikuttaa niin siistiltä toi työ. Ja sen jälkeen mulla ei oikeastaan ole ikinä ollutkaan mitään muitakaan haaveammatteja niin sanotusti. Se on pysynyt enimmäkseen koko ajan vaan siinä. 2016 mä yritin aloitella sitä, niin kuin vähän opetella, miten se toimii. Ja ainoa, mihin mä pääsin, oli testikuvaus. Ja mä en saanut sen enempää tehtyä. 2019 mä muistan, että mä sain tämmöisen kuin FBX näytönkuvaus-sovelluksen, jonkun random mainoksen, että jos kirjaudut käyttäjällä tänne ennen tätä aikaa, saat sen ilmaiseksi. Mä olin silleen, bingo, mä meen, nyt lähdetään kokeilemaan. Sitten kun se oli tosi helppo käyttää sitä, niin sit mä olin, että no, etsitään joku ilmainen editointisovellus ja kokeillaan. Ja siitä se sitten lähti mun kanavan ensimmäisellä julkisella videolla, mikä ei ole hyvä. Mutta se oli silti tosi siistiä niin kokeilla ja oppia uutta silloin. Ja oli siinä sekin, kun mä olin vasta saanut Epic Gamesista ilmaiseksi Subnautican silloin. Ja mä rakastin sitä peliä niin paljon, että mä olin, että tästä on muuten mahtavaa kuvata jotain videota, että kokeillaan. Minkä ikäinen oot? 18. Tänä vuonna täytän 19. Aina jos näette, että mä skippaan jonkun kysymyksen yli, niin mä oon jo vastannut siihen, älkää ihmetelkö. Ai niin, mä unohdin vastata Subnautican lisäksi, mitä muita lempipelejä mulla on. Toi on vähän hankalempi. GTA 5 on ollut aina mahtava mun mielestä. Mä aloitin ehkä vähän liiankin nuorena jopa pelaamaan sitä. Mä hankin 2018
15. joulukuussa Bigfootin, ja siitä lähtien, vaikka mä en ole niin paljon sitä pelannut aina tiettyihin väliaikoihin, mulla on silti joku 150 tuntia siinä pelissä, mikä on hyvin paljon, jos te olette ikinä pelannut sitä. Mä rakastan sitä peliä. Lempipelejä miettiminen on aina hankalaa. Mä oon käynyt keskusteluja kavereidenkin kanssa tästä, mä en ikinä osaa oikein vastata mitään siihen. Kokis vai Pepsi? Kokis. Tää ei ole edes kilpailu. Lempiautomerkki. Mä en oo mikään hirveä ihminen. Heitetään vaikka Mersu sinne. Ja vaikka mä osittain vastasin jo tähän, niin mikä sai sut aloittamaan YouTubettamisen periaatteessa unelma siitä, että tästä tulisi joskus mun työ? Milloin päätit aloittaa YouTubettamisen? Mä virallisesti päätin aloittaa sen noin viikko ennen sitä mun ensimmäistä Subnautica-videoa vuodelta 2019. Paras peli, mitä oot ikinä pelannut. Subnautica edelleen. Myös lemppari sekä paras. Mistä tulee nimi Hyrrä? Jos oot sanonut sen, joskus on varmaan missannut sen. Mä oon periaatteessa sanonut sen, ja periaatteessa en ehkä. Mä en enää muista. Mä tein videon siitä kyllä. Jos mä muistan, niin mä laitan sen johonkin näkyviin, en tiedä muistanko. Käydäpä läpi koko mun kanavan historian nimien historia. What? Mun kanavan nimi oli ihan aluksi Hyration Gaming. Tää Hyration nimi tuli, kun mä mietin hyvää Growtopia-nimeä itselleni tosi nuorena. Menin jonnekin nettisivulle, ja sieltä tuli semmonen kuin Hydration. Niin mä en halunnut ottaa sitä, koska kun mä kirjoitin sen Googleen, niin sieltä tuli vaan kuvia vedestä. Niin mä sitten päätin, että hei, poistetaan D siitä. Hyration, se kuulostaa siistiltä. No se gaming-juttu sitten lähti siitä aika lailla heti, kun mä aloitin YouTubettamisen, tai ainakin pari videon jälkeen. En muista tarkalleen. Sitten se oli pitkään vaan Hyration, mutta jos mä muistelen sitä oikein, niin tää ei tainnut löytyä sitä kanavaa sillä hakusanalla, koska se aina käänti sen automaattisesti Hydrationiin. Niin sit mä vaan lyhensin sen nimen Hyra, mikä on edelleen mun introssa, koska se on vaan helpompi sanoa siinä introssa kuin Hyrrä. Ja se oli tosi pitkään mulla nimenä, kunnes eräs Brawl Stars-tubettaja otti sen saman nimen, ja mun kanavaa ei enää näkynyt ollenkaan, kun kirjoittaa Hyra. Mulla oli pakko vaihtaa kanavan nimi, ja mä mietin ehkä 5 sekuntia, että mihinkä vaihdetaan. Mikä on suunnilleen samanlainen sana? No Hyrrä. No niin, siinähän se on suomalainen sana vielä. Mikä on sun tavoite tilaajien suhteen? Mulla ei virallista tiettyä tavoitetta oo, mutta kyllä mun tavoitteena on saada vähintään 100 000 joskus. Mä sanoisin, että tällä hetkellä mun videoiden laatu ei ole ehkä tarpeeksi hyvä ainakaan omasta mielestä, tai ainakaan se tahti. Mutta eiköhän me vielä joskus sinne päästä. Miltä sun kanavan tulevaisuus näyttää? En osaa ennustaa, mutta toivottavasti hyvältä. Pitää vaan toivoa. Mutta luultavasti edelleen myöhemminkin tulee tulemaan enimmäkseen pelivideoita, mutta kyllä mulla on ollut aika tehdä kaikkea muutakin välillä, mutta se vaan tuntuu jotenkin hankalemmalta tehdä periaatteessa, ainakin se editoimispuoli. Ehkä joskus me saadaan editoija, niin sit voi tehdä niitä enemmän, koska niiden kuvaaminen on hauskaa. Mites kuvailisit ittees 3 sanalla? Mä olen erittäin huono tässä itsensä kuvailussa, mä en oo ikinä osannut tätä. Heitetään vaikka, että yliajattelevainen, sinnikäs ja hiljainen useimmiten, paitsi jos mä tunnen sen ihmisen tosi hyvin. Ootko mielestäsi introvertti vai extrovertti? Introvertti all day. Ketkä on sun isoimmat inspiraation lähteet? Lakko, ensimmäinen inspiraatio, Markiplier, suurin inspiraatio ja 8-Bit Rajan isoin editoimisinspiraatio ja vähän niinku kommentaario ja bla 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 bla, videoiden tekoinspiraatio. Miten sun läheiset suhtautuu sun YouTube-uraan? No mun perhe on tosi tukeva siinä ja ne kannustaa mua siinä ja onnittelee aina kun saadaan tietty tilaajamäärä vastaan tai jotain vastaavaa. Ja sit kaverit ja etenkin pikkuveli tykkää tosi paljon katsoa mun videoita ja sit antaa niistä aina palautetta, että nyt oli hyvä video ja silleen ja tälleen. Mä sanoisin, että hyvin. Silleen lyhytsanaisesti. Millaista musiikkia kuuntelet? Vaihtelee erittäin paljon. Välillä räppiä, välillä rockia. Nyt viime aikoina mä oon eniten kuunnellut niinku, mä en tiedä mikä sen genren sana on, mutta jos on peli, jotkut tekee siitä niinku fanimusiikkia, niin niitä. Ja sit Hazbin Hotelin soundtrack on käynyt koko ajan loopilla. Lempiväri, punainen. Lempikouluaine. Mä oisin sanonut historia kuukausi sitten, mutta äsken meillä oli historian YO-koe ja mä olen vähän eri mieltä nykyään asiasta. Sen opetteleminen vieläkin niin kuin omalla ajalla on tosi hauskaa, mutta kouluaineena ei ole enää. Ja mä oisin myös aikaisemmin sanonut enkku, mutta se on vähän käynyt silleen niin kuin tylsäksi ja toistuvaksi. Että siinä ei ole hirveästi niin kuin ennäs uutta opittavaa jäljellä jopa. Niin mä sanoisin ehkä, että tällä hetkellä varmaan musiikki. Kuinka paljon olet tienannut YouTubella, jos vielä saat rahaa? Saan rahaa. Heti kun mä sain joulukuussa 1000 tilaajaa, niin mä rupesin ns. Saamaan tienestäjä. Mutta ensimmäiset
tulot mä sain vasta tässä kuussa, koska siinä piti saada semmonen 70 euron tuloraja ensin saavutettua. Mutta mä voin käydä jokaisen kuukauden, eli joulukuussa mä sain jossain noin puolessa välissä sen mainostulot käyntiin. Sain silloin 15,5 euroa, tammikuussa 45 euroa, helmikuussa 90 ja tässä kuussa on tullut jo 145 euroa, että kyllä se nousee, mutta ei se mikään vielä työpalkka tietenkään ole, varsinkaan näillä määrillä, mitä mä oon tehnyt videota nyt viimeis kuukauden 2. Top 3 lempipelit on, no ykkösenä on Subnautica, tietenkin, mutta toi on kyllä hankala, koska mä tykkään GTAsta tosi paljon, mutta en mä ehkä laittaa sitä noin ylös. Vaan mä sanoisin, että varmaan kakkosena olisi Bigfoot ja kolmantena The Hunter Call of the Wild. Mikä olisi pelisarja, jota haluaisit pelata, mutta et ole vielä pelannut YouTubessa tai itseksesi? Chillas Art-pelejä. Mä oon kahtonut joitain muutamia YouTubesta. Etenkin Jacksepticailta, oi että hänen videot niistä on mahtavia. Mutta mä en ole ikinä vielä päässyt itse pelaamaan niitä, koska tuntuu, että ne tulee aina niinku ennäs huonoihin aikoihin. Ja kun ne jokainen peli maksaa, niin en ole vielä kehannut ruveta ostamaan niitä. Mut hei, kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos haluaisitte nähdä niitä. Mä ainakin kiinnostaisi tosi paljon pelata niitä. Mikä oli sun koulun keskiarvio? No lukiosta mä en voi vielä sanoa mitään, koska mä en ole saanut kaikkia yöarvosanoja. Mutta yläkoulusta lähtien mulla oli 8,2 keskiarvo. Ootko pelannut GTA 5? Paljon. Liikaa. Mikä on sun lempiasia YouTubettamisessa? Videoiden kuvaaminen itsessä on tosi mukavaa, ja editoiminenkin voi olla, vaikka ei ole aina. Kumpikaan niistä ei oikeastaan aina ole kivaa. Mutta yksi juttu on, mikä on aina mukavaa, on nähdä teidän palaute niistä videoista. Se kun tulee paljon positiivisia kommentteja, että tyypit on tykännyt mun videoista tai muuta, niin lämmittää sydäntä, se on vaan tosi mukavaa. Se on mun lemppari asia. Kiitoksia, ja laita Granny 1, 2, 3, 4 ja 5 huonommasta parhaimpaan järjestykseen. Huonompana on 4. Jos ootte katsonut mun videoita, niin siinä tulee jo selitys miksi. Mutta laitetaan ehkä järjestyksen 4, 3, 5, 2 ja 1. Ykkönen tulee aina olemaan paras. Ja se ei ole edes nostalgian takia, koska mä pelasin sen itse uudelleen elokuusta lähtien, ja se oli vaan todella hyvä peli oikeesti. Tuleeko joskus Setupin esittelyvideo? Joskus. Kunhan siihen tulee tarpeeksi muutosta, koska se ei ole hirveästi loppujen lopuksi muuttunut siitä mun viime Setup-videosta, joka tuli joskus... Onko sitä kohta jo 2 vuotta? Herra jestas, sitä pitkä aika. No periaatteessa tavoitehan mulla siis YouTubessa nyt on, että mä saisin sen mun työkseni. Ja kuinka pitkälle... Ei ole mitään tiettyä lukua, miten pitkälle mä haluaisin päästä. Että kunhan mä niinku saan elantoni siitä ja kaikki tykkää mun videoista kuitenkin, jotka niitä kahtoo, niin se on jo mulle tarpeeksi. Satako joskus? Ja mä saisin sen hienon, mikä sen nimi on? Hopeisen palkinnon YouTubelta. Se on ollut lapsuuden unelma saada. Aiotko pelata Lego Jurassic World-pelin läpi tällä kanavalla? Luultavasti en, mutta saa vielä nähdä, koska mä oon pelannut sitä itse niin paljon. Mä oon pelannut sen jonkun 3 kertaa läpi tähän mennessä tai jotain. Pelasin sitä aivan järkyttävästi mun Pleikka 3 aikoinaan. Mikä monta FNAF-peliä sulla on ja mikä sun lempihahmo FNAFista on? Mulla on kaikki FNAF-pelit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, FNAF Help Wantedin Halloween DLC, FNAF Ruini, FNAF Worldi, mulla on Freddy in Spaces ja Furious Rage-peli, mikä ikinä olikaan. Kaikki, toisin sanoen. Lempihahmo on heti sen tulon jälkeen aina ollut Springtrap. Mikä on myös sun lempidinosaurus? Tää on hankala. Ei ole Spinosaurus. Ei ehkä niinkään se, mikä koetaan nykyään aidoksi. Mun mielestä se näyttää vähän oudolta, millainen se oikeasti oli. Mutta se niinku Jurassic Park 3 versio siitä on tosi siisti. Ja siinä oli kaikki kysymykset. Näitä tuli todella paljon enemmän kuin mitä mä odotin. Kiitos. Toivottavasti mun vastaukset oli tarpeeksi hyviä. Aina kun mä puhun, niin mä unohan mitä mä oon puhunut, niin mä en tiedä vastasinko mä kaikkiin kunnolla. Mutta jos en vastannut, niin hei, nähdään seuraavassa Q&A-spessussa, laittakaa uudelleen kysymykset sit sinne. Mutta vielä kiitokset kaikille tilanneille, ja erityiskiitos mun kanavan jäsenille, jotka näkyvät tässä. Jäseneksi liittymällä sä tuot mun videoiden tekoon, joten liity ihmeessä. Tältä erää, tää olisi tässä. Eli kiitos kun videon, muistakaa videoista tilaa kanava, se on täällä näissä videossa, moro!